Toimiston laito jo tohon pystyy. Ja toiset rommut taas pois alta. Vedet, pyyhkeet, systeemit valmiina. Kohta line check. Tästä se lähtee. Festarin kesä 2023. Juus, not scared. Ja sitten purku. Tää oli nyt Kimmon mielestä se, että mennään syömään. Kovasti on tyhjän näköiset meidän kärryt. Kaikenlaista. Ollaan Nantesissa ja tultiin pyörähtämään tässä hotellilla ennen kuin kohta lähdetään tuonne festareille. Tosiaan aika mälli ja tavaroita saapumatta ja muun muassa kaikki rumpukamat puuttuu. Mutta ruvetaan säätää. Kyllä se show tulee tästäkin. No, nyt on laitettu festivaalin henkilökunnalle backlinerille vähän listaa, mitä kaikkea meiltä puuttuu ja se on aika paljon. Muun muassa kaikki minun toolsit menee. Tällä hetkellä mun työkalut on tuossa. Tavaramäärä lisääntyy, mutta vielä puuttuu spedut ja pellit ja kapuloita tarvitaan lisää. Ei mennä kyllä kahdella parilla. Kaikki vitun kuunteluasiat pitää olla. Kuunteluasiat vielä ja virityshommia ja nyt meillä on myös peltiä ja pedaalia. Ei tule tänään trollikalvoja. Ne on jossakin nyt varmaan Schipholin lentokentällä. Ja
Ja just kun kauhealla säädällä laitettiin kaikki lainakamat kohilleen, niin tulikin viestiä lentokentältä, että meidän kamat on saapunut. Eli pellit ja spedut sitten vaihdetaankin omiin. Ja taas tässä pisteessä on tämä touhua. Juuri saapuneen tiedon mukaan kamat saapuu tänne noin vartti ennen kuin meidän changeover alkaa. Ei paniikkia. Oo, sieltähän tuli kamat. Sitten taas sutina päällä. Niin, that's more like it. Kamaa liikkeelle. Hän purkaa. Ja auto numero 2. Syömä sille nyt. Thank you.
tuttuja miehiä lavalla. Saadaan parkkeja. Ja minä kuskin. Huhhuh. Ja vettä tulee. Auto on parkissa. Ei kun kamaa läjää. Ja Raiseri onkin valmiina. Tutusti Brymirien viereen taas. Sama jätkä joka paikassa. Tyhjä meidän settiä kohta tuolta. Jaha, me aletaan olla kohta valmiit.
syömässä ja nyt sitten kipitetäänkin jo takaisin tuonne lavalle. Ihan ei tarvitse ottaa juoksuaskelia, ei ole niin kiire. 1,5 tunnin vai? Ei hätti. Täällä olikin jo setti siirretty kohdalla. Naam. Venetsian lentokentällä matkalla Sloveniaan Tolminator-festivaaleille. Että tiedätte. Sade ja ukkonen yllä. Nyt sitä ollaan täällä jossain sillan alla Tolminissa. Nyt tuo sade sen verran hellit, että minä lähden hotellille päin. Nimittäin kohta pitää hypätä sutleen ja keikalle. Ota mie. Thank you.
Ja meidän setti löytyy heti. Ja meidän kamatkin on tuolla. Siitä taas vähän inventaariota. Seuraavana tsekkaan kaikki memory logit. Nyt pitää irrottaa vasarin kalvot ja laittaa ne meidän teppityynyt sisälle. Setti on vireessä. Siinä on varaspedut. Varavirveli vireessä myös. Ja rakensin itselleni tommosen upean työpöydän vielä. Noin, rumpukammat on kondiksessa. Ciao! Rumpukammat kondiksessa. Nyt tuonne väkkärille selaamaan ruokalistaa, että mitähän sitä arvon rumputehnikko haluaisi keikan jälkeen syödä. Mitä minä sanoin? Ja vettä tulee. Sanoin ja tätä sivua. Joo. Yritän etsiä, että mistä päästä tässä lavalle ilmat tarvii uida. Sit sitä meen. Kontra! Vaihto. Semmoset. Menikö Jussilla hyvin? Ainoa ei hyvin! Kato, vaihtosavu! Kuvat toi! Ui. Vaihtosavu! Ui! Ei siinä, pilttiä laukkuu ja homma nippuu ja kotiopää jää. Tyynysota! Kamat on venuella nyt lähtö valmiina ja tultiin pikaisesti pyörittämään tässä hotellille ja ottamaan matkalaukut mukaan ja sitten vaan äkkiä takaisin venuelle, sillä Suutle lentokentälle lähtee tuossa noin puolen tunnin päästä. Terve. Pari festaria olisi tälle kesälle vielä jäljellä, joista nyt vuorossa legendaarinen Wacken Open Air. Fintral esiintyy tuolla Wackenissa heti avauspäivänä keskiviikkona, eli huomenna. Mutta tuolla Wackenissa on vissiin aika pahasti tilanne päällä. Siellä on ollut niin kovia rankkasateita, että tuo festarialue on aivan mutakaosta jo nyt. Esimerkiksi festarivieraat ei voi sinne alueelle enää omilla kulkuneuvoilla mennä. Saatiin festarijärkkäreiltä juuri spesiaali infoa,
Ja tapahtuma kyllä edelleen toteutuu ja aikataulut ja kaikki muu pitäisi toimia normaaliin tapaan. Mutta nyt pari tuntia unta ja sitten liikkeelle. Katsotaan mitä tästä tulee. Huomenta tai yötä vai mikä tämä on? Uusimmat uutiset festareilta kertoo, että yleisön sisäänpääsy on nyt kokonaan lopetettu, eli enempää jengiä sinne ei oteta. Mikä on sikäli vähän harmi, että tuo festarihan on ollut loppuun myyty jo varmaan vuoden ajan ja porukkaa on tulossa ympäri maailmaa. Et siellä ollaan vissiin ihan oikeasti vähän ongelmissa. Mutta me lähdetään liikahtamaan. Sitten me lähdettiin töihin. Hurraa! Changeover menossa, joten odotellaan se pois alta ja sitten kamat johonkin lähelle kasaamaan. Oho. On nyt jotain meidän kamaa. Kaikki muut lavat on myöhässä helvetisti, paitsi tämä, ja tätäkin kyllä vähän myöhästetään, ja sanotaanko, että aika tulee tarpeeseen. Oho! Hirveet! Kohta vaihto. Tänään on vaikeeta. Yllättävän järkevältä se tuntuu. Joo, kaiken jälkeen. All right. Sitten kunhan asia tuolla kytketty, niin sitten linjo checki.
Okei, nyt alettaisiin olla valmiina. Eiköhän tästä show tule. Taitaa olla 7 minuuttia lähtöä. Kannutan tää taka, eikö läjää. No niin, valmista, eikö suutpa tonne pääkkärille. Tultiin tähän lentokenttähotelliin ja semmonen oli Wacken 2023. Väsyttää. Nyt nukkumaan ja aamulla lennetään sit kotiin. Oho, tää on vähän äkänen lähtö. Keikan alkuun on nyt pikkasen yli 2 tuntia. Alright, eikö kamaa siis. Vähän erikoiskattaus tänään Pettien osalta. Kiire meinaa olla noiden aikataulujen kanssa, varsinkin kun nuo eri lennoilla saapuvat on vielä matkalla tänne, mutta kyllä me ehditään. Huhhui, sit me viritetään. Voisin
kuvailla teille tuon tuoksun, mikä tuolla on, saatana. Nuotio ja himo! Showtime on nyt, ja siinä saapuu meidän kitaristit. Myöhässä lähettiin, mutta lähettiin! Melkoista säätöä tää päivä. Mennään katsomaan, että Heikillä on kaikki kunnossa.